Risalullin opiskelijoista ympärilläni, jotka olen nähnyt ja lukenut tai mitä tunnen ja koen, on, että erottuvin piirre mestarin osalta on, että hän ei kutsunut ihmisiä suoraan itsensä luokse. Toisin sanoen ei korosteta henkilöä, vaan työtä, ajatusta ja uskon totuuksia, jotka ovat esillä palvelussa. Tekstitys MK. Oi armollinen Herrani, joka loit minut loputtomalla armolla, pelasta minut syntieni häpeästä. Mahdotonta. Oi Herrani, odotan anteeksiantoasi ja armoasi. Minä näen selvästi, ettei ole muuta turvaa tai tukea kuin sinä. Synnin ruman kasvon edessä. Huudan sinua koko voimallani, virheiden pelottavasta muodosta ja paikan ahtaudesta. Kaikesta sinulta saadusta siunauksesta minun on sinulle velkaa, Herrani. Vapauta minut rumien syntieni seurasta, laajenna tilaani. Jumalainen, sinun armosi on turvani. Ja sinun rakas viestin viejäsi, joka on maailmojen armo, on keinoni tavoittaa sinun armosi. Oi Herrani, joka loit minut anteliaisuudellasi, joka vaalit minua armollasi, minä, joka olen tullut ovelleesi, olen kapinallinen, avuton, välinpitämätön, tietämätön. Ja orja, joka on karannut isännältään. Kuitenkin 40 vuoden jälkeen kadun ja haluan palata luoksesi. Kiinni epäilyksestä ja kaikenlaisista henkisistä sairauksista. Pyytäen ruttoa sinulta, koska sinä olet armollisin ja kaikkein myötätuntoisin. Oi Herra, etsin turvaa omasta voimastani ja voimakkuudestani sinun voimaasi ja mahtiisi. Suojele minua luottamasta omaan voimaan ja valtaan. Sillä sinä sanot pyhässä Koranissa, että Allah ei rankaise heitä, kun he pyytävät anteeksiantoa. Sinä olet ainoa, joka vapauttaa minut suruistani ja tuo minut iloa kohti. Sinä olet se, joka saa meidät nauramaan, ja sinä olet se, joka saa meidät itkemään. Sinä olet myös se, joka vapauttaa sairauksista ja antaa terveyttä ja hyvinvointia. Oi Herra, etsin turvaa sinussa. Anna anteeksi kaikki väärintekoni, jotta mikään ei jää. Mistä pidät minut vastuussa? Oi Jumala, joka olit olemassa, kun mitään muuta ei ollut. Oi Allah, jolla on kaikki ja kaikki komennossaan. Suojele niitä, jotka turvautuvat sinuun. Oi, valojen valo. Oi salaisuuksien tietäjä. Oi sinä, joka käännät päivää ja yötä. Oi mahtavuuden haltija.
Oi syntien anteeksi antaja, olen tullut sinun ovesi luo. Anna anteeksi Herrani, anna anteeksi. Täysi apu. Olla olemassa.